Mihin mennään? Pate on taas teamleaderi. Kappas kehveli. Jumalauta, tää on paska peli. Ah, siihen. No, ei kai siinä. Mä näen täältä sinne söpösti täältä puitten välistä. Loadiksen tohon. Joo, ne on tossa. Pitäis pistää pressi siihen tai jotain. Siihen. Onks... pystyks jo... Joo. Missä? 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 Vittu. Ampuu sieltä vihreästä just. Tää tulee! Mun takana, mun takana! Fuck. Tos pelaa. Ei vittu, patella. Ei vittu, patella kolme killiä, mä en kestä. Enää patelluakseen. Pate hakee siellä vaan killeen. Vähän todellakin. Siinä on niitä viereisessä talossa on sitten täys tiimi. No niin on. UAV beginning flyover. Ei vittu. Expired. The target's been lost. Okei, tossa on kavereet. Oi vitulla päähän. Pate siellä. Ai, make nyt tehtiin. Make vois vielä tonne noin hypätä ja puskea ja ostaa loadiksen meille, mut Make on vaan niin itsekäs paska, et se ei tee sitä. Kova poika ottais, ettis koko kentän läpi stimmejä, vaan et se pääsis ostaa meidät kaupalta. Ostais kaupalta meidät, ostais loadiksen, ostais meille ehkä nassetkin, riittäis ehkä massit. Ei riittäis, mut niinku... Make ei kainostele. Jummi jammi, on se. On se. Mikä uros? Vittu se on kyllä uros mees. Ei vittu se oikeesti osti laudikse, vittu mikä äijä. Yks äijä on aivan alhaalla. Kolman tiimi. Tos. Oi oi, takana. Ei vittu, tos tulee kohti ylös Pate, tulee kohti ylös. Kaasu hit. Tää on niitten ainoa reitti ylös tässä näin. Ei, älä arvaa mua. Me Prinsoni vaan. Tästä tulee. Tästä tulee yksi äijä. Minä kyllä. Kuusi killia. Ei vittu. Mun elämän tarkoitus on pilattu. Kyllä. Mä haen tähän ruokaa. Puolikkaan krediitin annan tolle viimeiselle heitolle, että oikealta tulee. Mulla ei ollut mitään hajua, että sieltä tulee vielä joku. Mä en oo varma, että olitko Matin köhimystä vai sen. Joo, mä oon kumman köhimystä. Ai, kyllä kelpaa. Ja sit tollasella ikäli ja rynkytin toi nyt olikaan, mitä tuli siinä, kun sä ostit takaisin. Onneksi niin sä oot saanut floatista vai? Ei, en saanut mitään asetta. Mä jäin vaan makoilemaan siihen ja toivoin parasta. Oi jumala. Yhdellä lippu.